Seiväshypyssä tilanne on se, että Minna Nikkanen on jo käynyt yrittämässä ja pudottamassa kertaalleen 4 ja 10. Jos Vanessa Vandi nyt menee ensimmäisellään yli, hän siirtyy tässä vaiheessa naisten seiväskilpailun kärkeen. Nuori 18-vuotias vaasalainen ja ylittää. Näin saadaan mielenkiintoinen kisa. Varmasti kehkeytymään näiden kahden nuoren varsin lupaavan seiväshyppääjä naisen kesken. Ja Vanessa on varsin tervehenkinen naisseiväshyppäjä. Lajivalmentaja Alice Kairenon mukaan pystyy 20-30 hyppyäkin tekemään yhteen harjoitukseen, joka on varsin hyvää lajikestävyyttä ja sitä kautta tietysti saa hyppyjä taakse ja hyvää tekniikkaharjoittelua. Tietysti jonkun sentin toivoisi tuohon omaan pituuteen lisää. Nykypäivän seiväsnaiset on suhteellisen pitkiä ja siinä kohdassa Vanessa joutuu antamaan pikkusen maailmanhuipuille tasoitusta. Ennätys on 5 sentin päässä, 4.15.